kanssasi? No tosi iso. Että jos olisi yksin olisi tullut tänne silloin 17-vuotiaana, niin olisi ollut aika kova juttu. Että kyllä tässä vuoden pääsi niin vähän totuttelemaan tähän elämään ja just kieltä opiskelee. Ja, että kyllä se auttoi tosi paljon. Kuinka tuon vuoden aikana, kun äitisi kanssa olit täällä, kuinka jaoitte tehtävät? Sinä pelaat jalkapalloa ja... No aika lailla silleen, että äiti hoiti siivoamispuolen ja ruokapuolen, että minä sitten vaan pelasin jalkapalloa ja harjoittelin kieltä ja muuta tällaista. Ja sen jälkeen nyt olet ollut jo kuukauden verran, vähän yli kuukauden ilman äitiä, ilman taustatukea täällä kotona. Kuinka tämä arkielämä on sujunut? No mulla oli tyttöystävä vielä 2 viikkoa siinä auttamassa, mutta nyt on tämän 2 viikkoa yksin ollut, niin kyllähän se vähän yksinäistä on, mutta että kyllä se on ihan hyvin mennyt. Mikä on sellainen osa-alue, minkä ehkä jäit eniten kaipaamaan? No ehkä just tämä talon siistinä pitäminen ja toi